Saksan sen sijaan näköjään aika aggressiivisesti käy ja kimppuu ja koiran pitää työskennellä tällä karhulla ja pyrkii väistämään karhua, ettei karhu pääse iskemään. Mutta silti ei saa antaa periksi. Pitää vaan työskennellä pyrkimään saamaan karhun pysymään paikoillaan. Ketteryys ja hyvät väistöliikkeet, ne on koiralle pääasia, ettei se tapata itseä, sillä karhu on hyvin nopea eläin. Siellä otettiin oikein kunnolla jo kontaktia karhun takapäästä. Että kyllä sillä koiralla sen verran on älliä, että edestäpäin ei mennä kiinni, että takaltapäin käydään. Ota pois, pistää seuraava kokeillas.